Enemy UAV overhead. Mä näyn. Pekka. Ja ne ampu kaksi äijää. Ne tulee tähän nyt. Lähti johon, kun sun pressi. Mä muuten luulen, että huijaa. Vois melkein yrittää vielä haastaa lisää niitä katsoja. Mä otin positioni, pistin päälle, niin tohon noin. Mä downasin kaveri siihen mun ruumille. Downasin kaveri mun ruumille. Se juoksi suoraan mun precisioni. Mä oon. Musta on tullut tämmönen. Oo siinä. Vittu mikä team vibe, jumalauta.